ja tervetuloa seuraamaan uutta videota. Tää video on tällainen Work with me video. Ja mä en oo siis kuvannut tällaista videota varmaan vuoteen. Mun mielestä mä vuosi sitten ehkä kuvasin tämmöisen videon, että on siitä pieni tauko, kun tämmöinen video on kuvattu. Ja varmaan osa muistaa siitä mun joulukalenterista, että mä sanoin, että mä pidän sitten sen joulukalenterin jälkeen pientä vapaata tai semmoista lomaa videoiden tekemisestä, mutta mitä mä nyt oon viikon ollut tekemättä videoita ja nyt mä oon taas kuvaamassa videota. Hyvin meni, mutta mulla jotenkin tuli nyt kauhea into tehdä kaikkia varusteita ja hevosia, niin päätin, että miksi mä nyt en sitten kuvaa tästä kans. Koska kuitenkin samalla kun mä tätä Work with me videota tein, niin mähän teen niitä varusteita. Niin tää jotenkin tosi hyvin osu yhteen. Ja joo. Ja mä en oo siis kuvannut kuin elämän aikana kuin yhden Work with me videon. Et mä en sitten tiedä, että mitä tästä tulee. Ja kello on, näinkö mä se tästä. Kello on 11 itse asiassa. Tasan 11 aamulla. Ja mä meinasin kuvata tänään ja huomenna tätä Work with me videota. Eli tämän viikonlopun ajalta. Tänään on lauantai ja huomenna sunnuntai ja huomenna on sitten myös uusi vuosi, mutta mulla on sellainen viesti, että se ei tule niin kuin millään tavalla estämään tätä videon kuvaamista, mutta mennään pidemmittä puhetta videon pariin. Mulla on 2 tilaria, yksi on ommeltu kasaan, sitä tarvitsisi korvat ja harjan tässä videossa. Ja sitten mulla on 1 tilari, ponitilari kans tossa tulossa. Siinä on vaan nyt noi tukikankaat vasta leikattu, se pitäisi silittää. Sitten mun pitäisi tehdä mun projektia mustavalkoista hevosta. Meisin tässä videossa vaan tietääks niinku leikata tosta tukikankaasta ne ja silittää ne ja ehkä leikata. Mutta mä en niinku ehkä ompele sitä vielä tässä videossa. Ja sit mun pitäisi tehdä ehkä parit varusteet, kun mä sain vihdoin tehtyä sen mun niinku nettisivut uudelleen. Niin mä tarvisin sinne nyt niinku varusteita myyntiin. Ja sit mun pitää kuvata parit varusteet. Että se on aika paljon kaikkea ja mä tuun varmaan keksiä tässä päivän mittaan kaikkea, mitä mä haluan tehdä. Niin joo. Mut mennään vaan pidemmittä puheitta videon pariin, koska tästä voi tulla aika pitkä video. No niin, tässä mä aloin sitten silittelemään harmaata ponia, joka on siis tilaus. Ja mulla oli vielä yöhousut tässä vaiheessa päällä. Itse asiassa mulla oli koko ton päivän noin yöhousut päällä. Mutta tässä mä silittelin tätä. Ja joo. Tossa näin pikkuhiljaa silittelin tätä. Tää on siis, tuli sellainen extempore-tilaus, että mulla meni, tai 2 ihmistä halusi samaa hevosta ja sitten päädyttiin sen ostajan kanssa, että hän tilaa pienemmän hevosen ja sitten sen vähän muokkasi sitä. Mutta joo, tässä mä nyt laittelin näitä paloja kiinni tuohon kankaaseen. Sitten mä aloin leikkailemaan noita paloja tosta ja joo. Sitten kun mä oon saanut siivottua ton leikkuulaudan, silityslaudan ja noin, niin sit mä alan ompelemaan tolle sille toiselle hevoselle korvia, joka on siis vuonis. Ja tässä kohta näette sen, että minkälaiset korvat hänelle tuli. Tässä näette. Ja mä aloin sitten tämän jälkeen tekemään tälle harjaa. Sitten mä aloin nuppinaulottamaan tätä toista tilaria, että mä alan sitten ompelemaan tätä heppaa kans. Ja tässä mä nuppinaulotan sitä, mutta se nyt ei kovin hyvin näy, kun se jäi tuohon vähän sivulle. Ja tässä sitten mä alan ompelemaan tota.
mä saan ommeltua ton kokonaan kasaan, niin mä käänsin sen ja täytin sen. Ja kohta kun tässä tulee se täyttäminen, niin mä siis yleensä niin kun täytän hevoset lattialla ja silleen suoraan kepin kanssa. Mutta nyt se sitten vähän mä täytin sen tuossa pöydällä, koska mulla oli paljon helpompi kuvata se tästä pöydältä. Ja joo, mä kääntelen tuossa vielä tosi tarkasti kaikki nuo kulmat ja kaikki. Ja tässä mä alan täyttämään tätä. Niin kuin näette, niin mä en ikinä täytä oikeasti pöydällä, mutta nyt vaan videon takia täytin tän tässä pöydällä. Mutta mä sitten täytin tän uudestaan sitten lattialla ja kepin kanssa sitten ennen kuin tää lähti postiin. I begin to Sitten mä aloin tekemään tuolle vuonikselle mustaa viirua tohon harjaan, kun siinä oli jo yksi valkoinen ja sittenhän tästä vielä tän jälkeen puuttuu yksi valkoinen raita ja joo. No niin, nyt mä sain noin 2 vuonista, tai siis toinen noista on vuonis ja toinen niistä on se poni. Mä voin vielä näyttää ne tässä erikseen kohta, mutta nyt mä meinasin pitää niistä pienen tauon, kun mä oon kuitenkin niitä tehnyt tänään olisiko se ollut joku 5 tuntia, mitä mä laskin äsken. Niin mä meinasin, että mä voisin ottaa tämän mun projektin, eli mä teen näistä 2 mustasta ja valkoisesta mulle hevosen. Ja joo, mutta mä en kerro tästä projektista enempää, mutta tässä on tosi tarkat ne kuviot, mitkä mä haluun. Niin ne pitää mun piirtää näihin. Ja mä menisin ottaa tällaisen projektin, ja koska varusteita mä en jaksa tehdä nyt, niin mä menisin, että jos mä nyt vaikka vähän piirtelisin, ja sitten mä alan tekemään niitä varusteita sit vaikka illalla tai vasta huomenna. Mä en tiedä, miten mä kerkiin huomenna tekee, kun pitäisi käydä hiihtämässä ja mennä mun kaverille. Mutta katsotaan vähän, miten mä menen huomenna. Kyllä mä illalla kerkiin tehdä noita varusteita enemmän. Et huomenna on varusteiden tekopäivä, kun tänään on ollut täällä heppojen tekopäivä. Mutta mä näytän vielä teille sen ponin ja sen hepan. Ennen kuin näytän ne, niin voi olla, että mä pidän vähän taukoa nyt noista heppojen teosta. Sen jälkeen, kun mä oon hetken noita piirroksia, mulla on koko päivän jotenkin nenä vuotanut ja tällainen kutittanut on vuotanut. Se on ihan tulossa tällä hetkellä. Et mä en tiedä, kun tää kangas tuli tää musta tossa pari päivää sitten, onko niistä jotain kissoja tai jotain, mitkä sit allergisoi mua, mutta en mä tiedä, niin mä ajattelin, että vois kohta pitää mun mielen tauon. Mutta mä näytän nyt teille ne hepan ja sen ponin. Eli tässä on ekaan tää vuonis.
Tää on siis ostettu jo, tai ei se vielä maksanut, mutta tää on niinku aina varattu jo. Niin on tämmönen vuonis tulossa. Mä oon tehnyt tätä aika hyvin. Tää on tällä lyhyt tukka. Tää on muuten silmät ja sieraimet ja sit siltä puuttuu vielä yksi rivi täältä tätä harjaa, niin kuin näette. Voin sanoa, että tää on ollut hirveän työlästä tehdä tää harja. Jotenkin tää lanka. Tätä saa laittaa ihan hemo paljon tähän suoralle, mutta tässä olisi tämmönen vuonis. Ja mä en muista milloin mä oon tehnyt viimeksi vuoniksen. Mä en oo pitkän aikaan tehnyt vuoniksi, mutta tässä tuo valotus nyt on tosi huono. Tässä näette, että vuoniksen muoto on, mielestäni tämä muoto on tosi kiva. Tää on onnistunut, vähän tarvii vielä uudestaan täyttää tätä heppaa, mutta tätä ei ole täytetty silleen, että tälle saa kepin, kun yleensä mä täytän silleen, että täällä on keppi jo valmiiksi sisällä. Ja sitten mä täytän tämän hepan niin sen kepin kanssa. Niin tälle ei ole tehty niin tää tarvii vielä uudestaan täyttää. Ja täällä on tämmönen, tää kangas on irronnut täältä tukikankaasta, niin kuin näette, niin tää pitää vielä laittaa kiinni silleen tonne. Ja sitten tässä on tää pienempi tapaus, tää on poni, tää on tilari. Menee kuulemma aika pienelle tytölle, niin tää on aika pieni tee, mikä ei kovin iso. Tässä on mun uutta kaavaa, minkä mä tein. Ihana, kun tää huuli tulee tästä ton karvan mukaan, kun tuo karva töröttää, niin se näyttää hölmälle. Niin tässä. Hänetkin tarvii täyttää todellakin uudestaan. Mä älysin vasta siinä vaiheessa, kun mä olin täyttänyt, että tässä on tällainen möykky. Ja tuossa on tällainen kuoppa. Että tälläkään ei ole täytty silleen kepin kanssa. Kun mä halusin sen tähän videolle sen täytön, niin mä en alkanut tuohon pöydälle mitään keppiä laittamaan. Niin tässä olisi hän vielä. Sitten mä aloitin tekemään sitä Vilakin aikuisversiota. Ja tässä mä sitten nuppin aloitin. Ja sitten mä olinkin jo kattonut tuohon kaikki kuviot, mitä Vilak omistaa. Ja mä aloin sitten leikkaamaan noita. Ja tuossa vaiheessa mun mielestä mulla ei vielä ollut keskipaloa, koska mulla ei ollut tukikangasta tarpeeksi. Mutta tällä hetkellähän Vilak on jo kasassa. Mutta joo. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me. No niin, mä just heräsin tähän uuteen päivään, eli tää on niinku päivä 2. Kello on joku 15 yli 11. Ja mä eilen illalla laitettu tälle nää harjan kokonaan. Ja joo. Tänään olisi tarkoituksen aamupäivä jatkaa näitä. Ja sitten illalla tehdä varusteita. Että voidaan nyt jatkaa näitä heppojen tekemistä. Ja joo, toiselle tehdään ainakin korvat tänään ja näin. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Sitten mä olin käynyt kuvaamassa tuossa hetki sitten, ennen kuin mä tulin näitä kuvia editoimaan. Ja mä siis aloin editoimaan tuossa kuvia vähän, että minkälaisia, mä katsoin vähän, että minkälaisia tulee. Ja sitten mä duunasin kaikkea muuta tuossa samalla tietokoneella ja vaihoin myös mun tietokoneen taustakuvaksi ihan russen. Ja sitten mä tein silmät näköjään tässä näin, ja tässä kiinnitän silmät näille hevosille.
aloin tekemään noille tilareille varusteita, tai mä tein sen Vuoniksen varusteet. Mä oon tässä nyt vähän keräillyt kaikkia tavaroita, mitä voisin laittaa ekstraksi noiden heppojen mukaan, koska mä kohta pakkaan ne. Meinasin tehdä näihin vielä niinku noin riimunnarut mukaan, vaikka niitä nyt ei ole tilattu, mutta meinasin, että voi vähän niinku laittaa vähän ekstraa. Ja mä tein näihin tällaiset kiitoslaput molempiin. Tuolla on toi toinen heppa, niin silloin on se lappu siinä vieressä. Ja sitten menisin pakata näihin. Tehdä näistä semmoiset pienet pussit. Ja mä kävin ostamassa pari tai 2 tuollaiset paketit noille hevosille, että ne saadaan lähetettyä. Ja noihin ton ponin suitsiin tarvitsisi laittaa vielä valkoiset noi pehmukkeet, mutta sitten olisi nekin valmiit. Ja sitten pitäisi tehdä parit riimunarut vielä myyntiin ja sitten ottaa myyntijutuista kuvat. No niin, eli valitset tää toinen. Tää ponille menevä riimunnaru on tämmönen vihreä kelta, tämmönen harmaa. Ja sitten se toinen on tämmönen valkomusta. Ja tää pöytä on ihan hirveä, älkää välittäkö siitä. Mutta mä leikkaan nyt nää ja sitten pistän nää niin kasaan.